Tervetuloa kanavalle. Tänään meillä on taas kerran näyttelijä Petteri Kallonen haastattelussa. Joko se nyt rupeaa menemään läpi tämä homma? Are you listening? Damn. Kyllä se menee läpi. Mä vaan vähän nauran sitä, että sun vieraat on aika yksitoikkosi, että mä oon aina sun vierasta. Joo, ja nyt en ole haalinnut ketään muita tosiaan. Yksitoikkoisesti en tiedä sinällään, mutta no ei. Nyt saan sanoa sen sun sarjan, missä sä tulet olemaan tuossa puolen vuoden kuluttua mukana, tai kuvattu on jo, eli Sykkeessä olet, sairaalasarjassa Syke. Joo, mä olin viime viikon perjantaina, oli kuvaukset siellä ja hieno kokemus. Tietysti odotusaika on pitkä, jos tälleen lääkäritermejä joissain tapauksissa voidaan käyttää, koska tässä voi mennä se vuosi. Niin, mutta kestikö kuvaukset kauan? Kyllä, mä siinä koko päivä oltiin. Joo, että siellä on semmoista odottelua. Mä ajattelin, että siinä oli odotteluaikaa paljon. Ei, siellä toimii asiat tosi hyvin ja oli koko ajan kuitenkin tehtävää ja niin poispäin. Että ei tullut niin kuin aika pitkäksi. No nyt tuli uusia näyttelijöitä sitten. Sitten on somessa näkynyt Facebookissa kuvia siitä niin uusia tuttavuuksia siellä. Ja minkälaista porukkaa oli tämä, vaikka et sä saa sanoa tarkemmin heistä mitään, mutta... Niin, no siis mitä nyt heitä niin kun siinä lyhyessä ajassa oppisi tietämään, niin tosi mukava vastaanotto esimerkiksi, hyvä ilmapiiri, tosi semmoinen rento työskentelypaikka ja sitten vastanäyttelijät, ketä siinä oli esimerkiksi kuvassa, sä voit tietysti laittaa sen tähän, koska se on julkista, niin siinä oli kuitenkin niin kun näyttelijöitä, ketä on niin pitkään ollut sarjassa ja esimerkiksi yksi näyttelijä on ollut niin kuin tosi pitkä uran tehnyt, ollut aikoinaan semmoisessa sarjassa kuin Käenpesäkin, mikä tuli joskus aikoinaan telkkarista. Ja siis, tämä oli semmoinen uusi niin kuin, no en nyt sano aluevaltaus, mutta ehkä itselleni semmoinen aluevaltaus, että nyt on tullut tuollakin käytyä ja hei, ei ikinä tiedä, että jos joskus tarvitaan lisää. Ja niin, se voi olla täysin mahdollista. Niin, siis ei ole tietoa kuitenkaan, että voisi olla jatkoa, että tämä ei ole semmoinen rooli, mikä voisi jatkua, vai se on siis semmoinen jää arvailujen varaa. Niin, mä oon ainakin siinä käsityksessä, joo. Okei, joo, selvä, joo. Joo, mutta sitten niinku, pakko silleen niinku sanoa, että mä oon ymmärtänyt, että tollasistakin rooleista, missä pääset puhumaan, replikoimaan, ja sitten puhutaan kuitenkin vaikka Salkkarit, Rantapari tai Syke, ne on Suomessa tosi isoja sarjoja, mitä todella monet katsoo, niin ne on niin, se on niin kilpailu. Siis tosiaan mä olin ennen kuin katkes, nyt päästiin jatkamaan, niin olin sanomassa sitä, että tämä ala on kuitenkin niin kilpailullinen, ja näistä pienistäkin, tai saatikka sitten suuremmistakin replikoivista rooleista taistellaan mun mielestä tosi paljon, niin koen olevani kyllä hyvin joko hyvä tuuri ollut, tai sitten mä oon tehnyt asiani oikein, mutta onnistunut niihin pääsemään, kun miettii siitä, että mitkä ne lähtökohdat mulla oli, kun mä joku kaksi vuotta sitten rupesin tätä juttua tekemään, ja se, että se lähti sieltä podcasteista, niin pakko sitä itseäänkin välillä niin kuin kehua, ja ehkä tämä on se mun tapa sitä nyt tehdä silleen, että... Miten nyt mä en muista, sä oot saattanut sanoakin tänne, niin miten sä sait sen? Hait sitä jotenkin erikseen vai pyydettiinkö sut suoraan? Ei pyydetty, että mä näin niin kuin ilmoituksen, joo, että tätä tämmöistä replikoivaa roolia tähän kohtaan, totta kai mä hain siinä kohtaa, ja sitten... Siihen oli hakuvideo myös, ja sitten pääsin siihen. Okei, siis et käynyt siellä, vaan lähetit jonkun videon? Joo, ei, etänä. Etänä, joo, selvä. Joo, lähetit jonkun videon, jossa pitikö siinä olla jotkut tietyt vuorosanat tai jotain? Ei ollut mitään sellaista. Ei ollut mitään, niin kuin sanottu, vaan niin kuin periaatteessa esittelit itse, sä kerroit, että... Videoesittely, joo, selvä. Okei, joo.
Minkälaiset, sulla tietysti sä oot ihan niin kuin täpinöissä siitä, että tämmöinen hieno sali, mähän muuten seuraan sykkiä, että nyt se tulee varmaan katsomaan ensiksi nämä kaikki, että mulla menee varmaan 2 vuotta ennen kuin mä näen sen, koska mä viitti katsomaan sen takia tilata, ellen joudu sitten Tenniksen takia tilaamaan sen. Eikös ne ole ruutupalvelussa? Ei kun katsomo. Ruutu on nelosen. Syke on nelosen sarja. Ai niin, mutta onko Syke nelosen sarja? Niin taitaa olla. Totta, joo, mä sotken. Joo, kun suurin osa on kuitenkin Maikkarilla, niin joo, se onkin nelosen, se on ruutu, mutta en mä sitä ruutu plussaakaan. Silloin tällöin on tilannut, mutta sitten se tulee sinne normipuolelle niin sanotusti myöskin. Niin. Mutta joo, ei mitään tässä tämän kummempia, niin pistäkää kanavaa tilaukseen ja pistäkää kysymyksiä Petterille tänne alle myöskin, että tietysti ei voi suoraan, älkää nyt kysykö sitä, että mikä rooli oli ja niin edelleen, ja mitkä vuorosanat ja niin edelleen, mutta muuten voi kysellä ja kommentoida tänne, ja minkälaisiin odotuksiin, ja katsotko yleensä koko Syke-sarjaa. Kiitoksia kaikille, ja palataan näillä näkymillä johonkin muihin aiheisiin piakkoin. Moi. Kyllä, kyllä. Kiitoksia. Moro.